SDP:n puheenjohtaja Paavo Lipponen on valittu eduskunnan puhemieheksi. Lipponen sai puhemiesvaalissa kaikkiaan 186 ääntä. Valinta oli lähes yksimielinen. Varapuhemiehiksi valittaneen pian Sirkka-Liisa Anttila ja Riitta Uosukainen. Päivä. Tulikos meille takatalvi? Joo, kyllä mä oon pinkviinin pärisiis. Missäs työnä oli viime viikolla? No mä olin vähän eläkeläisten aurinkomatkoilla. Niin kuin tämmönen vanha ihminen tarvitsee vähän näitä vitamiineja. Kuka on keskellä tilata tämmöset hirvittävät määrät viinaa tänne? No, nää on kaikki kyllä mun tuliaisiani. On se siunattu asia toi EU. Kyllä, kun tämmönen köyhä eläkeläinenkin saa vähän virkistystä itselleen. Joo, joo. Eikä tarvitse olla nitrosuussa tullijonossa niin kuin ennen vanhaa. Toivottavasti ne. Meikäläisellä mitään sieltä. No kyllä, Marku. Mä koko ajan matkan vaan ajattelin kauppaneuvosta. Vai niin. Tässä olis näin. Jaa. Tattis vaan. Kyllä mä täällä visin pärjään puoli vuotta, oikein paljonkin. Kiitoksia. Kiitoksia. Joo, mullakin on tyynyllä ihan jotain tämmöistä pientä. Jaa, no. Tämmönen, että voidaan olla yhteydessä sitten. Mikäs toi on? Tää? Niin. Tää on kännykkä. Jaa, ei pure. Ei missään tapauksessa. Mutta mä en siihen koskaan. Eikö Tyyne ottaa en käteen nyt? En. Tyyne ottaa. Se on helvetin kone ja niin ja muuten Matti, onneksi olkoon vaan nyt uuden luottamustehtävän johdosta. Sullahan on ura oikein komeettamaisessa nousussa. No kiitos vaan, onneksi olkoon itsellesi ja koko puolueelle. Lipposella on nyt näytön paikka. Joo, siitä tulikin mieleeni, että lähtis meidän saunalle keskustelemaan tästä yhteisestä tulevaisuudesta. Mikäs siinä? Punavulta yhteistyö tuntuu alkavan hyvin. Tsot, pidetään nyt matalaa profiilia vaan. Mites lähtes Antti Kalliomäki mukaan neuvottelemaan? Kuule, eiköhän me pidetä Kalliomäki ja Lipponen toistaiseksi ihan sivussa näistä keskusteluista. Tuo helvetin koneeseen en sitten koske. Voi Tyynäkulta, se on edistystä. Pitähän minun saada yhteys työntekijöihin ympäri vuorokauden, jos alkaa vaikka saunottaa. Minä olen tähänkin asti tullut ilman toimeen ja meinaan tulla nää ehtoon vuodekin. Mutta Tyynäkulta, eiköhän sanassakin jo sanoa tätä turha potkia tutkaa vastaan. Aprikos, onko Tyynellä radio? No joka ihmisellä nyt radio on. Onko Tyynellä televisio? On. Onko Tyynellä gramofoni? Kyllä löytyy. Entä onkos pesukone? On, ja tiskinpesukone. Joo, mutta eikös Tyyne voi viedä tiskejä pesulaa? No mikä kuulustelu tämä nyt on? No entäs, onko Tyynellä telefoni? No millä mä sitten pitäisin ystävättärini yhteyttä? Ja on mulla huvilallakin oikein semmonen lankaton sinkkopaarista ostettu. Sinkkopaarista? Ja voi sillä laiturin tästäkin ihan puheella. Mutta nyt Tyynellä on sitten kännykkä. En siihen koske. Jaa, mutta sinähän keräsit uudella maalla hyvin ääniä, vaikka Väyrynen puhalsi niskaan. No ei se kauhean helppo ollut sellaisen vyörymäältä. Mehän itse asiassa menetettiin kaksi paikkaa uudella maalla. Jotka me sitten vyörynä saatiin. Oikeastaan mä vähän ihmettelin, että sä et käyttänyt yhtään räväkämpää iskulausetta. Mitäs sä olisit ajatellut? No jos minä olisin ollut sun housuissa, niin minähän olisin ilman muuta laittanut kuule jokaisen maitolavan kylkeen kissan kokoisin kirjaimin, että Vanhanen, vaihtoehto Väyryselle. Niin siinä varmaan olisitkin käyttänyt sitä, mutta siinä se meidän ero varmaan onkin, että kyllä mä ajattelen ensin puolueen etu ja sitten ehkä omaani. Joo, ja. Ai, näitä kauppaneuvoksen anturoita. Näihin voisi kohta kiinnittää vaikka hevosen kenkät. Ei, Tyyne nyt rupeaa hevostelemaan. Näillä jaloilla on juostu monta Jaakkiman mestaruutta. On käyty yöjalassa ja juostu poliisia karkuja. Jalat pitäisi aina hoitaa, kun on ne yksi yhdet ainoat ihmisille annettu. No, kyllä nämä jalat mun elinjään kestää. Niin. Voiko sitä kysyä, että mitä mieltä Tyyne on vaalituloksesta? No voi, kyllä voi. Kokoomuksella sentään meni aika hyvin, ei mennyt kuin yksi ääni, mutta se, jonka minä äänestin, niin se pääsi niin kuin aina. Ja passaako sitä kysyä, ketä Tyyne äänesti? Passaa ja passaa sanoakin. Pertti Salolaista. Joo, ja sitä ennen on aina ollut, niin on Junnilla ja Hetemäki. Joo, mä oon niin huolestunut.
innostunut tuosta kokoomuksesta, kun porvarit on nykyään niin laiskoja ja saitoja, eikä enää marssi asiansa mukana eikä anna puolueelle rahaa. Niin, kyllähän kauppaneuvos on aina huolta pitänyt kokoomuksesta. Minä saan aina olla käsi ojossa antamassa rahaa. Niin. Kokoomukselle kun antaa rahaa, niin on niin kuin rahansa heittäisi kankkulan kaipoo. Niin. Joo, ja siellä on se taloudenpito niin onnetonta. Ilman minua se olisi konkurssissa ollut aikoja sitten. No niin, varmasti joo. Älä muuta sano. Jaha, no Sampo, tuopas meille vähän kostuketta. Matti, kai sulla käy bourbon ja ginger ale? Joo, kyllä ei ole alkoholia. Tää? Ai Matti, ootko vieläkin raittiusmiehiä? No, tätä vanhasta sai aina hävetä silmät päästään Venäjän matkalla, kun ei se ottanut viinatikkoa. No, mä taisin olla useimmiten ainoa selvä koko porukassa. Joo. Hetkinen, saanko tilauksen uudelleen, please? Bourbon ja ginger ale, kaksi kertaa. Ja toinen ilman bourbonia. Jaa, se on minun työni nyt sitten. Nostaksä? Et nosta selvä. Rahapelis kun ennustaa. No, siinä on pohja. Ah, mulla on ysi se puhuu. On markka. Maksetaan. Selvä. Ässä. Ysipari. Ysipari, kuule, se on kaksi markkaa. Tuleeko mukaan? Selvä. Tulee. Totta kai. Ässähällä kannattaa mukaan tulla. Seiska. Mulla on kasi. Ja aijaa, mitäs sulla siellä? Mulla on ysipari. Ah, se on kuule 10 markkaa nokkii taas. Maksatko? Selvä. Ja tämä oopperan kummitus, tämä on minun appiukkoni Jussi Paukku. Ja kauppaneuvos kunniaa tohtori, reservin majuri, muuta. Tiedän. Pauvaurin on kyllä puhunut teistä paljon myönteistä. Jaha, kuka tämä poika on sitten? No kuule... Olen Matti Vanhanen, kansanedustaja keskustasta Uudemman vaalipiiristä Nurmijärveltä. Vaimo, kaksi lasta, koira. Mitä muuta? Joo, meillä Karjalassa päin oli vanhasi ja kuka sun isäs on? Maatin faijan tämä Tatu Vanhanen. Kepu Niänikunen asiantuntijaprofessori. Ai ja kyllähän minä nyt Tatu muista. Niin. Ennen vanhan tehtiin Kekkosesta presidentti. Tatun kanssa yhdessä uitiin kilpaa vuoksen yli. Vai on Tatulle jo noin iso poika. Onneksi olkoon vaan eduskuntaan päässyt. Kiitos. Kyllä minä siellä yhden kauden olen jo istunut. Jaha. Miksi mulle ei ole kerrottu tästä mitään? Onko toi meidän puoluesihteeri nyt tärinässä, kun hallitusta ruvettiin suunnittelemaan? En mä tiedä, mutta hirveästi politiikkaa hän puhuu meidän vieraan kanssa. Ai, kukas meillä on, kun en nähnytkään? Se on joku Vanhanen, kepulainen, joo, Vanhanen. Matti Vanhanen. Just kuulin radiosta, että hänet valittiin kepun eduskuntaryhmän varapuheen johtajaksi. Mä haistan nyt palaneen käryä. Miten niin? Puoluesihteeri suunnittelee jotain, ettei vain aikuis kokoomusta syrjäyttää. Tyne! Stop. Mitä sinä toppuuttelet? Itse sano, että ei herojen touhu meille kuulu. No, mutta enhän mä tässä nyt yksityishenkilönä puhukaan vaan kokoomuslaisena. Mä minä nyt kuuntelen, mitä ne juoni. Häsää! Tämä Vanhasen Matti muuten valittiin just kepun eduskuntaryhmän varapuheenjohtajaksi. Ai jaa! Kenestäkö tuli puheenjohtaja? Saaren Aaposta. Niin justiin se Väyrysen Pate antoi ymmärtää tällä tavalla, että... Joo, porukka päätti näin. Joo, kuule, oleks oikein viljelijä, että on maata ja mettiä ja tämmösiä? Paska! Puhdasverinen asfalttikepulainenhan tämä on. Joo, Rami on oikeassa. Mä oon käynyt kouluni Espoossa ja asun nyt Nurmijärvellä Aleksis Kivenmaisen. Jaa, hei muuten, sattuukos kumpikaan teistä muistamaan, millä sanoilla alkaa Aleksis Kivenmaisen? Totta kai se nyt jokainen muistaa. Aluksi oli suo, kuokka ja Jussi. Torvi. Kui? Tuohan on tuntemattomat sotilaat. Ei. Seitsemän vedestä alkaa näin. Jukolan talo, eteläisessä Hämeessä, seisoo Eräämäen pohjaisella rinteellä liki Toukolan kylä. Kyllä nyt kuule tyhmemmekin ymmärtää, että toi ei voi olla oikea sidatti. Kui? Nurmijärvi kuuluu Uudemman vaalipiiri, eikä suinkaan ole Etelä-Hämettä. Jukolan talo, Uudemman vaalipiiri. Olet tästä Velttovirtasesta. Tää tuli kertaheitolla rikas mies. Miten niin? No ensin se saa kansanedustajan palkan, verottomat kulukorvaukset. Niin, mutta eikö ne kaikki saa? Ja sitten eduskunta palkkaa Veltolle sihteerit ja avustajat. Joo, avustajaksi tulee olemaan joku radiomafian levykenttä. Ja sitten se saa monta sataa tuota puoluetukkeen, lehdistötukkeen ja kaiken näköistä tukkeen. Kelpaa sitä rahassa kylpeen. Voi Tyyne, sä oot vaan kateellinen. Kuule, kun ei näissä lehdissä ole koskaan siitä, että mitenkä viekkaat veijarit
Vei muumi maalta miljoonia ja pisti koko paikan konkurssiin. Hey, come on. Tässä maassa on niin monta joulumaata ja pelhumaata ja mumimaata, ettei sekaan maa. Joo, kuule, joskus tuntuu, ettei näiden kaikkien tarkoitus on lypsää vaan hölmöiltä rahaa pois. Kuuluks eduskunta sama sarja? No hyvät herrat, mitäs mieltä te olette kolmen suuren yhteisestä hallituksesta? No eiköhän se olisi vähän niin kuin mikä tahansa kunnan hallitus, eihän siitä mitään tule. Kyllä se demokratia vaatii, että maassa on terhakka oppositio. Ketäs te olette ajatellut oppositioon? Pikkusen ollaan tuota kepua kaavaillut. Kuulkaa, edessä on niin suuria vaikeuksia. Niin? Varsinkin jos meinataan rutistaa Pekkasen esityksiä läpi, että siihen tarvitaan paljon poliittista voimaa. Onks tää nyt joku uhkaus? Ai että hallituksessa te kannattaisitte Pekkasen paperia, mutta hallituksen ulkopuolella vastustaisitte? Soveltuvin osin, soveltuvin osin. Tehän itse vastustitte hallituksen ulkopuolella monia niistä esityksistä. SAK uhkaili jopa yleislakolla. Joo, mutta eihän me nyt Pekkasen paperia enää hallituksessa vastusteta. Sitä paitsi oli ennen vaaleja se. Kuten meidänkin olisi paljon helpompi myydä hankalat asiat omillemme, jos oltais hallituksessa. Kyllä me tarvitaan kunnon oppositio. Jos me jäädään oppositio, niin ei meistä ainakaan tule samanlaisia käpykaartilaisia kuin te olitte. Käpykaartilaisia? Olipa sattuvasti sanottu. Milloin me nyt mukaan käpykaartilaisia ollaan oltu? 4 vuotta. Koko Ahon hallituksen ajan te kävitte sissisotaa ja vastustitte järkeviä säästöesityksiä. Ja nyt sitten, kun mitaleita ruvetaan jakamaan, niin tuutte esille. Joo. No totta helvetissä. Mitaleita ruvetaan. Hei, no sä sano nyt sitten, mitä helvetin erinomaista kepu on sitten tehnyt näiden 4 vuoden aikana hallituksessa? Vastuuntuntosta pitkän tähtäyksen talouden terveydyttämispolitiikka. Joo, blä. Tuo oikein blä. Kepulainen kalavale. Sanopas, montako miljardia tuota lapioinut lisää tukiaisia maataloudelle? Me ainakin halutaan säästää heti 1 miljardi näistä maatalouden lomarahoista. No, mutta täytyyhän viljelijöitäkin päästä Kanarian saarille. Duunaritkin sinne pääsee. No, kun te säästisitte näistä maatalouslomista, niin pakottaisitte kunnat samalla irtisanomaan tuhansia matalapalkkaisia naisia. No, just näitä maatalouslomittajia. Koko teidän politiikkaa. Ja mitä sulla on matalapalkkaisia naisia vastaan tuolloin? No hei, mitäs te siihen sanotte, että Valio aikoo vetää Ruotsissa sellainen 40 miljoonan markan mainoskampanjan. Ja ne on valtion varoja, joita siinä tuhlataan. Entäs se Ruotsin Valio, se Arla? Se on käynyt Suomessa valtavan mainoskampanjan valatakseen täällä markkinoita. Tää on nyt tätä EU:n sisäistä kilpailua. Hyvä. Mut pitääkö näiden maitojättien, Suomen tai Ruotsin maitojättien, sitten kilpailla meidän verovaroilla? No täytyyhän jonkun maksaa nämä mainoskampanjat. Ja kohta meistä kaikissa asuu pieni lehmä. Mitä sä teet? Kuka tässä veskyeni? Sä oot kuin joku lääkeesitelijä. Joo, tää on mun matka-apteekki, niin siinä on ripulia, siinä on ummetusta varten, siinä on päänsärky, siinä on unettomuuteen. Ja sitten kuule, mulla on semmoset tämmösiä näitä, joilla mä voin vaikka 3 yötä valvoa peräkkäin. Siis, eikö sä voi matkustaa ilman näitä? Ehei, ja sitten on kuule kyypakkaus ja tämmönen voide kuule, kun lihakselle tekee hirveen hyvää rentouttavaa olloa ja aurinkovoidetta ja puhistusmaitoa ja... Siis, käytätkö sä näitä? Aina matkoilla, kato. Mulla on 3 päivää aina tavallisesti ummetus ja sit tulee kauhea ripuli. Onko sulla vesapaperiakin mukana matkoilla vai? Totta kai. Kato, kerran mä joudun pyyhkimään uuden Suomen osakkeeseen ja sen jälkeen en oo ilman omaa paperia kulkenut, en missään matkoilla. Ai, kyllä tekee niin tissiä ainakin meidän demarien kannalta, että kepu on valinnut kaikkiin tehtäviin tämmösiä patamustia takametsien miehiä, taantumuksellisia ökyisäntiä. Mitäs paha niissä on? Väyrysen Pate kehu, että hän on ne valinnut. Ja melkein kaikki on EU-vastustajia. Ja ydinvoiman. Eduskuntaryhmän puheenjohtajaksi Aapo Saari, no tietysti Lakeuden musta porvari. Ja tää vanhanen putos kolmanneksi, kun ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi valittiin Anu Vehviläinen. Anu Vehviläinen? Se on kuule kunnon tyttö. Kaiveli Patelle presidentinvaaleissakin Ahtisaaren matkalaskuja ja kaksoispalkkatodisteita ulkoministeriöstä. Ja eduskunnan varapuhemiehen Sirkka-Liisa Anttila, siankasvattaja Forssasta. Siis voiko tämmöisillä voimilla enää kosiskella kaupunkilaisäänestäjien suosiota? Pesälä Mikko sanoi, että Forssassa on 2 suurta nähtävyyttä. Ai. Ja ne molemmat on Sirkka-Liisa Anttilalla. No, onkos kansanedustajalla siviilivirkaa?
No, toimittajana olin ennen politiikkaan tuloa. Jaha, siellä onkin nyt paljon toimittajia eduskunnassa. Ja mun laskujen mukaan on useampia kymmeniä. No ei sentään ihan määrävähemmistöä. Se meidän Perttikin, se on toimittaja. Salolainen meinaa. No toimittajana oppii ottamaan hyviä asioista selvää ja sitä tarvitaan politiikassa. Juu, Perttikin sanoo kerran, että hän tietää vähän kaikista asioista, mutta ei mistään tarpeeksi. Joo, kuule, muista pitää mut sit infermeerattuna, eikä mitään päätöksiä minun selkäni takana. Nämä meidän kesken, mä olen sitä mieltä, että kyllä kepu pitää ottaa hallitukseen mukaan. Minkä helvetin takia? Kun meillä kerrankin on mahdollisuus hallita tätä maata kaupunkilaisen voimin. Niin, mutta millä lihaksella te aiotte pullauttaa Esko Ahon ulos hallituksesta? No, pistetään hallitukseen semmoset sisäänpääsyehdot, että kepu kerta kaikkiaan lentää ulos. No vois kokoomuskaan hyväksyä semmoista? Sauli Niinistöllä on nyt näytön paikka. Se pitää näyttää, että kokoomus on oikea puolue, on ihan itsenäinen, eikä mikään kepun heittopussi. No, mutta mitä sä tätä vanhasta tänne sitten raahasit, jos et saa jo ottaa kepua hallitukseen? Kaiken varalle. No ite oot sanonut, että ei saa pistää kaikkia monia samaa koriin. Täytyy mulla olla kavereita oppositiossakin. Postinkantajien vuorokauden mittainen mielenosoituslakko pysäytti postin jakelun tänään koko maassa. Useimmat suomalaiset saivat sen sijaan aamun sanomalehdet normaalisti, sillä niiden jakelusta vastaavat pääosin lehtien omat jakeluorganisaatiot. Normaaliin postin kulkuun päästään vasta viikon lopulla. Lakossa on yhteensä 15 000 SAK-laisen postin. Tämä vanhanen on Esko Ahon luottomiehiä. Valittiin Eskon jälkeen kepun nuorisoliiton puheenjohtajaksi. Ja siellä boilerihautomossa, kun te olette tavannut. No niin, se omissa on me 70-luvulla Ramin kanssa tavattiin. Hei, muistatko, kun oltiin nuorisofestivaaleilla Tbilisissä, Gruusian pääkaupungissa? Kyllä minä muistan, mutta miten sinä muistat? Juu, meidän tuolla oli siihen aikaan stalinisti, Jakke Laakson ystäviä ja kavereita. Joo, hän yritti myydä Suomen puolueettomuuden Janajevin kavereille, kun julkilausuma rustattiin. Joo, sillä oli silloin semmonen tapa. Siihen aikaan se oli myymässä Suomeen Venäjälle ja nyt se on myymässä meitä NATOon. Aina sille, joka eniten tarjoaa. Ikinä en ole toiminut epäisänmaallisesti, edes silloin Tbilisissä. Ei niin kuin ehdit sammua ennen kuin neuvot sai allekin. Kyllä, viina on pelastanut monen miehen turmiolta. Kyllä minä lääkäriinä ihmetteli siitä hoitojen lakkoa. No sitä ihmetteli kyllä moni muukin. Siis Suomessa on niin hienot sairaalat ja niitä on paljon. Afrikassa hoitaja ei lähtisi kotiin, jos oli niin hienot sairaalat. Kuule, yksi sairaalajohtaja Rova ihmettelikin korttiilossa, että ja sanoi, että mitenkä terveelliseksi tuli tämä hoitajien lakko. Niin se voi olla terveellinen, kun kipet jää hoitamatta. Joo, mutta kato, Uudellamaallakin huomattiin, että puolellakin sairaaloita olisi tultu toimeen. Niin kuin itse sanottiin, paljon on Suomessa sairaaloita. No miksi Suomessa on niin paljon sairaaloita? No poliitikot, niitä tekee omiksi monumenteikseen. Kato, tämä Jorvin sairaalakin, se on tehty yhden Seppo Westerlundin muistomerkiksi. Ja sitten tuolla Vantaalla Tarja Kautto pääsi Peijaksen sairaalalla eduskuntaa. Ihan kuin meillä Afrikassa. Mm. Ja sitten Meilahden luomus, niin se on Väinö Leskiselle. Ja sitten on kuule tuolla Lohjan aluesairaala, joka on kuulemma aivan turha, niin se on Johannes Virolaisen ja Veikko Helteen läpi väkisen ajama. Mm. Tämmösiä poikia ne meillä vaan on. Onko tosi juttuja? Joo, hei, muuten, hei, arvatkaa, mikä se sellainen on, joka ottaa ensin pikkusormen, sitten vie koko käden, joka vie Suomen nuorison turmioon, tärvelee ensin aivosolut ja sitten koko terveyden. Mäkihyppy. Sä oot kuullut tän jutun. Hei muuten, satutteko tietämään, joko se Väyrynen on tehnyt päätöksensä? Aikooko se nyt jäädä sinne Brysseliin vai tuleeko tänne Suomen eduskuntaan? Oi kuule, kyllä meidän pate pystyy hoitamaan Suomen parlamentti ja europarlamentti. Ja lentokoneessa se kääntää kirjoja suomen kielellä. Kyllä minä luulen, että isänmaa tarvitsee Paavoa ehkä Brysselissä. Ja minä taas olen sitä mieltä, että Paavon ainoa oikea paikka olisi kyllä Suomen eduskunnassa. Oho, mistäspä nyt tuulee? Tässä täytyy olla joku juoni. No kyllä, me demarit tarvitaan Paavoa täällä Suomessa, jos me meinataan näin korkeat kannatusluvut säilyttää. Nimittäin Paavolla on niin hyvä säikytellä meidän äänestäjiä. Paavo on niin hyvä variksen pelätti. Minä tiedetään kyllä toisenkin syyn. No. Paavon tilalle eurojärjestäjäksi ei valittaisikaan keskustalaista, vaan demari. Teidän ryhmä kasvaa Strasbourgissa yhdellä. No mitäs Paa siinä taas olisi? Mikä täällä piipittää? Onko se Säkkijärven polkka, mikä piipittää? Toi. Mikä? Sun kännykkä. Jaha, no mies vastaan siihen. Mä en siihen koske. Toi on sun työsyyden kännykkä. Vasta siihen. Joo, mä en siihen koske. Kuule, kun se aiheuttaa säteilyä. Menee aivoon, ihan Amerikassa asti on tutkittu.
Sä niin kauhean taikausko, vasta nyt siihen. En kuule, kun jos kerta tämmönen tietokoneruutu aiheuttaa odottavalle äidille sikiövaurioita, niin sitähän ei tiedä mitään kaikkia tauteja tuo levittää. Henkilökunta! Pitääpä tehdä, toi kauppaneuvos mittää kännykkää tarvii. Karjuuko, sanonko mikä? Meillähän kävi vaaleissa vähän niin kuin muissakin Itä-Euroopan maissa, että vanhat sosialistit ja kommunistit palas valtaan. No älä nyt rupee isottelemaan. Mutta poliittisia boilereita ei valittu niin kuin ennen vanhaa. Noin. Teissä on kuka pojat, teissä on tullut keski-ikäisiä herroja. Mitäs vikaa keski-ikäisessä miehessä? Kuulkaa nyt hyvät pojat, minä tiedän minkälainen hallitus tähän maahan tarvitaan. No nyt kun joka paikasta pitää leikata, niin nyt leikataan kuulkaa pojat ministereiden lukumäärää. Siis onko sun mielestä 17 ministeriä liikaa? On ihan liikaa. Siis valtion pitää huolehtia taloudesta, maanpuolustuksesta, kurista ja järjestyksestä. Eli siis tarvitaan siis valtiovarainministeri, puolustusministeri, sisäministeri ja oikeusministeri. 4 ministeriä. Onpas radikaali ehdotus. No mites? Nyt on sitten tämä alueellinen edustavuus ja naisten edustus ja nuorten edustus ja ympäristöasioita. No entä kauppa ja teollisuus, tiede, maatalous? No voi, se on kuulkaa pojat, rahan jakoa. Valtiovarainministeri hoitaa tämän puolen. No eihän 4 ministeriä ehdi tehdä niin paljon lakiesityksiä, että eduskunta pysyisi työllistetty. No eihän entisessäkään hallituksessa ollut kuin 4 ministeriä, jotka päätti asiat. Oli Aho, Viinanen, Haavisto ja Pekkarinen. Vai ovatko herät eri mieltä tästä? Kieltämättä rupeat olemaan oikealla jäljellä. No niin, juu, kuulka hetkinen. Siis Iiro Viinanen saa jäädä valtiovarainministeriksi. Kalevi Lamminen, hän olkoon puolustusministeri. Suti Aittoniemi, kuulka, hän olkoon sisäministeri. Niin ja Matti Vähänäkki, hän on oikeusministeri sitten. Vai mitä vielä vajaa totesaatio? Kasvoi, kauko Juhantalo, johon voi tehdä tuotan mukaan. Onhan tässä tietysti, kato tää kirsi. Mikä ministeri? Älä kuule, kuuntele itse asiassa.